enää, niin Rantakylän kammariin lähdin ja kiitos. Kato siellä, että oli ikää 50, 40 ja me, no niin, anna mennä. Ja sitten muutaman semmoisen tuhkakupin makuisen hampurilaissuudelman jälkeen mentiin. Ja sen naisen sanat jäi ikuisesti minun mieleen, kun illalla se sanoi, että no, iäkkämpi on pienenkin tyytyväinen. Kiitos. Joo. Me kävin psykoterapiassa 3 vuotta. Ja se opetti minulle tämmöisiä emotional freedom taputuksia, että taputellaan tälle ja tälle ja tälle. Ja ne oli ihan hyviä juttuja ja sitten mulla oli tunnottomuutta siihen aikaan, niin sanoi, että mene Joni kaupunkiin ja haistele autojen bensaa siellä. Ja sitten menin siellä ja taputtelin ja haistelin autojen bensaa ja se toimii. Kiitos. Me kävin sinkkubileissä, se oli kamalaa. Siellä on semmonen kuin speed dating on nykyisin. Sulla on minuutti tai jotain aikaa, sulla on kynttilä siinä eessä. Minuutti aikaa jutella. Se speed datingin ohjaaja, niin se kuulosti jo liikunnan ohjaajalta, että me ei istahtaa siihen ja no niin, moi, me on Joni. No niin, sinkut nyt saatana liikettä, ei mitään vittua. Sitten vähän muuttunut nämä seurustelujutut. Mut joo, nykyisin on parisuhteessa ihan onnellisessa semmosessa, että se on hienoa. Me kanssa opiskelen jäsenkorjausta ja hierontaa. Minun kaveri on stand-up-koomikko, joka käy semmosessa. Niin on semmonen aika lepposa ilmapiiri siinä kun teet ja tälleensä. Ja sitten vähän ne sanat on yleensä tosi virallisia, mutta se oli siinä pöydällä ja eka oli jalat ottanut edestä ja tälleen ja sitten että no niin, nyt voitais ottaa takapäin. Kiitti. Vähän huonot sanat. Joo, se semmoista. Joo. Hei, onko kukaan nukkunut Kylmiössä ikinä? Joo, meikä on. Ei tarvitse olla muita. Tyttökaveri kysyy, että miten kun eka kerran tavattiin, niin miten se nukuit niin lepposasti? Kylmiössä on nukkunut. Joo, tosissaan nuorena on halunnut olla pettymys, niin me nukuin häkkivarastoissa ja Kylmiössä. Kun join. Kiitos. Joo, mitäs muuta? Tämähän on ollut kiva ilta. Me itse asiassa taidan tähän nyt lopettaa. Kiittelen teitä todella paljon. Me on Joni.